Helsingissä. Mä pääsin kyselemään, nimenomaan nyt ajattelin sulle suunnata näistä rahasto- ja ETF-hommia. Eli heti alkuun ihan lyhyesti, että mitä tarkoittaa ylipäänsä rahasto? No rahasto tarkoittaa sitä, että monet ihmiset, joilla on pieniä ja isompia summia, niin laittaa rahansa yhteen isoon läjään ja sitten se läjä, iso rahakasa sijoitetaan niin kuin ikään kuin yhdessä. Joo. Ja silloin siitä seuraa erinäisiä etuja. Yksi on se, että rahat riittää sitten kunnolliseen hajautukseen, että on mahdollista ostaa tarpeeksi monta eri osaketta sinne rahastoon. Sitten totta kai niin kuin varallisuuden hoidossa niin on kiinteitä kuluja, jotka sitten totta kai tarkoittaa sitä, että kun on paljon rahaa isommassa kasassa, niin niiden kiinteiden kulujen osuus niin kuin pienenee, että se on kustannustehokasta. Ja sitten Suomen verotuksen kannalta niin rahasto on sikäli hyvä juridinen muoto, että rahastoon, jos valitsee sellaisen rahaston, jossa on kasvuosuudet, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki tuotto, joka rahastoon kertyy, eli korkomaksut tai osingot, niin ne voidaan rahaston sisällä sijoittaa uudestaan rahastossa oleviin arvopapereihin ilman veroseuraamuksia. Eli näin ollen niin se saa tavallaan valtiolta lainaa, joka maksaa kasvaa sitten korkoa korolla myöskin. Joo, eli toi tavallaan just, että osakkeista saa suoraan osingot itsellensä, mutta siellä ne sijoitetaan niin kuin eteenpäin sitten. Joo, niin justiinsa. Onko väliä, että sijoittaako rahaston kuukausittain vai niin kuin isoja summia kerralla, että vaikka 4 kertaa vuodessa isomman summan, että mitä sä suosittelet? No se on, tyyli on vapaa, että sikäli mikäli sijoittaa useammin pienempiä summia, niin totta kai se tarkoittaa sitä, että ei tule niin kuin laitettu yhtä isoa summaa huonoon markkinahetkiin. Et se, että monet, jotka ehkä perii isomman kentän rahaa, niin päättää sitten sijoittaa sen sillä tavalla, että ne jakaa sen ehkä 4 osaan ja sijoittaa sitä vuoden aikana. Niin justiinsa. Niin kun, koska markkinoita ei ihminen tutkimusten valossa pysty ajoittamaan, niin näin ollen niin tavallaan hajautetaan sitä riskiä, että se hankintahetki olisi niin kun sattumoisin huono. Niin justiinsa, eli sitä ajallista hajautusta kuitenkin niin kuin suositellaan. Joo. Joo. Ja sitten monet varmasti ETF kuulee usein, mutta mikä on niin kuin rahaston ja ETFn ero? ETF on rahasto, mutta ETF-rahaston ero tavalliseen rahastoon on se, että sen osuudet on listattuna pörssiin jatkuvan kaupankäynnin kohteeksi samalla tavalla kuin osakkeiden. Et tavallinen rahasto, niin sitähän merkitään sillä tavalla, että siirretään summa omalta pankkitililtä rahaston pankkitilille ja sitten kun sä teet lunastuksen, soitat rahastoyhtiöön ja sanot, että hei, mä haluan lunastaa 100 euroa ja silloin se raha maksetaan rahaston pankilta suoraan sun pankkitilille. ETF joutuu tai saa hankkimaan, riippuu vähän miten ne sen näkee, niin pörssistä, eli ihan samalla tavalla kuin osakkeet. Miksi joku valitsisi ennemmin niin kuin tällaiseen indeksirahaston eli ETF:n kuin sit ihan perinteisen rahaston? No ihan sen takia, että niin sanotut perinteiset rahastot, niin niissä on korkeammat kulut ja tutkimusten valossa kulut syövät tuottoa ja sitä lisäarvoa ei pystytä luomaan näihin perinteisiin rahastoihin. Eli ne käytännössä hyvinkin laajojen tutkimusten valossa niin näyttää siltä, että tällaiset perinteiset kalliimmat rahastot jää vuosittain suunnilleen aiheuttamisen lisäkulujen verran vertailuindeksille ja näin ollen niin tällaiset rahastot, jotka indeksirahastot, joita ETF useimmiten on, tuottaa sitten varmasti hyvin pitkässä juoksussa. Ihan vain sitä kautta, että minimoidaan ne kulut. Niin justiinsa. Eli se tekee sen eron sinne. Joo, eli koska tällaiset perinteiset niin sanotut aktiiviset rahastot ei sillä aktiivisuudella pysty luomaan pitkässä juoksussa sitä lisäarvoa, että se edes kattaisi ne lisäkulut, mitä tällaista touhuisesta tulee, niin sitten monet on päättänyt, että enpä sitten käytä tällaisia, vaan sijoitan vaan mahdollisimman kustannustehokkaasti, niin mä tiedän, että mun sijoitusmenestys 10 vuosien kuluttua on ylimmässä 4. taas tutkimusten valossa
sen sijaan, että mä en tiedä ollenkaan miten mun käy. Niin justiinsa. Onhan niitä tavallisiakin indeksirahastoja ja jossa on alhaiset kulut, mutta tyypillisesti ETF-rahastot löytyy niin kuin maailmalta ja ne on niin isoja, että siellä niin ne indeksi ETF-rahastot on vielä halvempia. Yeah. Sen lisäksi niin pitkäaikaissäästäjälle tai kuukausisäästäjälle, jolloin palveluntarjoaja niin kuin hankkii ne ETF-osuudet sulle automaattisesti, että sun ei edes tarvitse käydä niitä pörssistä ostamassa itse, niin ETF on se parempi rahasto säästää pitkässä juoksussa. Ihan sen takia, että koska ETF-osuuksia hankitaan pörssistä, niin sieltä ei mene koko ajan rahaa sisään tai ulos rahastoon, jolloin syntyy käteisjarrua ja erinäisiä kuluja. Niin kuin tavallisessa rahastossa, vaan se pääomamassa saa niin kuin elää ihan kaikessa rauhassa siellä ETF-rahastossa. Joo. Miten näkee sijoittamisen aika vaikein, hirveän tärkeää, että pitäisi ostaa jotain Nokian osakkeita ja myydä ja ostaa, aika monimutkaisena, niin tavallaan, että onko jotain tilanteita, missä rahasto tai just tuonne indeksirahasto on niinku suoria osakesijoituksia parempi, että suositteletko esimerkiksi kuukausisäästäjälle tai tällaiselle, ketä ei halua aktiivisesti seurata, niin onko ne indeksirahastot nimenomaan niinku kustannustehokkaat indeksirahastot on yleensä se paras tapa säästää. Joo. Ihan kaikille. Niin just. Monet vaan kun aloittaa säästämisen, niin kuvittelee, että nyt mun täytyisi jotenkin paneutua tähän ja kuvittelee, että se niin kuin osakesäästäminen on sitä niin kuin osakkeiden suoraan ostamista ja kokee, että nyt kun mulla on rahaa, niin mä haluan pitää niin kuin hyvää huolta siitä ja tavallaan nähdä vaivaa sen asian eteen, mutta hassun hullunkurista kyllä, niin monilla ammattilaisillakin se oppimiskaari menee just sillä tavalla, että ensin ihmetellään osakkeita ja omaankin salkkuun ja näin ja luetaan niin kuin vuosikertomuksia ja kuunnellaan uutisia ja seurataan markkinoita ja sitten jossain suunnilleen 10 vuoden häreilyn jälkeen niin totean, että itse asiassa mä olisin päässyt parempaan lopputulokseen niin kuin sijoittamalla kustannustehokkaaseen indeksirahastoon ja varsinkin huomattavasti pienemmällä vaivalla. Ja näin ollen on sillä tavalla hullunkurista, että tällainen helppo tapa säästää, joka sopii kaikille, on akateemisten tutkimusten valossa se varmasti toimiva ja tehokkain. Et siinä mielessä niin taitaa olla ainoa ala maailmassa, missä tosiaankin tämä helpoin vaihtoehto on se tehokkain. Ja sikäli vaurastuminen on suuremmassakin määrin mahdollista ihan kaikille. Joo, koska mä itse näen, että monella ei ole aikaa ehkä kiinnostusta lukea niitä yritysten vuosikertomuksia ja käydä näissä kokouksissa ja lukea uutisia ja kauppalehteä ja muuta. Ja siis kuin ei myöskään minulla, vaikka mä alalla olenkin, mutta ja näinhän se on, mutta sitten toisaalta täytyy sanoa, että jos osakkeet kiinnostaa ja yritykset kiinnostaa ja tavallaan saa enemmän intoa siihen säästämiseen sillä tavalla, että sijoittaa suoraan osakkeisiin, niin totta kai onhan se nyt parempi kuin että ei tee mitään. Että siis tämä tehokas tapa on äärimmäisen tylsä. Niin kuin kuukausisäästösopimusta ja sitten sen puitteissa, että valitsee yhdestä muutamaan kustannustehokkaaseen ETF-rahastoon siihen kuukausisäästösäästämiseen ja antaa olla ja unohtaa. Koska tavallaan kun unohtaa ja ei mieti, ja niin kuin mäkin olen tehnyt mun ruotsalaisten eläkesäästöjen osalta, niin mä oon kadottanut tarkoituksella mun tunnukset siihen sovellukseen, niin mä en edes pääse sorkkimaan niitä. Mä tiedän, että ne rahat on sijoitettu ja nyt ne saa vaan olla. Sillä mä pääsen varmemmin tavoitteeseen. Ja mä veikkaan, että toi niin osta ja unohda taktiikka on monelle semmoinen niin aika mieleinen olisi tavallaan. No kuvittelis näin näin, että kun pörssikäyrää katsoo, niin sehän on historiaa. Ja sitä kun katsoo, niin toteaa, että hitsi soikat, jos mä olisin ostanut just tuolla, kun kaikki oli pohjalla ja myynyt tuolla, kun se oli huipulla, niin sitten mä olisin tosi rikas tosi lyhyessä ajassa. Ja ihmiskunta niin kuin ilmiönä on niin kuin,
tutkinut ja yrittänyt keksiä keinoja niin sanotusti ajoittamaan markkinoita. Ja sitä on tutkittu niin maan perhanasti just sen takia, että se voisi olla periaatteessa hyvin kannattavaa. Mutta lyhyellä aikavälillä niin osakekurssikehitys on sattumanvaraista, kun se pitkällä aikavälillä on kasvavassa määrin niin kuin hyvin kurinalaista. Ja näin ollen, kun matemaatikot ymmärtää, että jos joku puhuu sattumanvaraisuudesta, niin se on täysin random, eli se on täysin mahdoton niin kuin ennustaa. Ja näin ollen niin tutkimusten valossa ei ole niin kuin viimeisten 50 vuoden aikana pystytty osoittamaan, että kukaan pystyisi oikeasti luomaan lisäarvoa markkinoita ajattamalla. Päitä ja isoja tiimejä, joille maksetaan miljoonia vuodessa siitä hyvästä, että ne onnistuisi, mutta ne ei onnistu. Kyllä, joo. Tätä justiinsa nimenomaan, että nyt kun ihmiset ostaa ja on innoissaan tästä, niin että muistaisi, että pitää malttia, kun sitä laskua tulee, että sitten vaan edelleen ostaa sit halvalla niin kuin lisää. Nimenomaan, ja siis siinähän se niin kuukausisäästämisen niin idea tavallaan onkin, että koska sä ostelet ylä- ja alamäkeen, niin sulle keskimäärin sä tulet hankkineeksi niin kuin näitä osuuksia ihan järkihintaan. Ja kunhan et ala hötkyilemään, niin kautta, että rahat ei sitä ala jossain vaiheessa polttaa, kun sä vahingossa katot, että hitto soiko tuolla on kymmeniä tuhansia niin tallessa, niin vaurastuminen on taattua. Että mä oon joskus käyttänyt tästä hyvin provosoivaa esimerkkiä, että jos kaikkien suomalaisten lasten lapsilisät sijoitettaisiin osakemarkkinoille kustannustehokkaasti, niin kaikki suomalaiset olisivat miljonäärejä eläkeikään mennessä. Joo, niin pienestä summastakin se on, mutta 95 euroa kuukaudessa 16 vuotta ja sitä antaa olla vaan, niin sillä on maalissa. Joo, niin just. Keskimäärin. Yksinkertaista. Kyllä. Millaiset niin kuin kulut keskimäärin on sit noissa niin kuin rahastoissa siis yleensä? Onko jotain tiettyä, että just kun nämä superrahastot on nyt, että ne on täysin kuluttomia, mutta onko mitään sellaista, että paljon niissä yleensä on ne hoitokulut? No yleensä niin sanotusti aktiivisesti hoidetun rahaston kulut, eli sellainen rahasto, jossa on joku salkunhoitaja, liituraitatyyppi tai tiimi niitä, hoitamassa sitä salkkua, 1,5% ja sitten kaupankäyntikulut päälle, eli rahasto kun käy kauppaa arvopapereilla, niin joutuu maksamaan sitä jonkinnäköiset välityspalkkiot. Eli lähestytään niin kuin helposti 2%. Ja tähän niin 2% ei tunnu paljolta, mutta kun huomioidaan, että osakemarkkinat tuottavat keskimäärin noin 7% vuodessa, niin ymmärtää, että jos siitä ottaa 2% pois, niin ihan päällisin puolin se on melkein kolmannes siitä tuotosta, mikä sulle tulee muuten. Mutta nyt sitten kun vielä huomioidaan korkoa korolle ilmiö, niin se helposti syö sulta puolet siitä pääomasta tai puolet siitä tuotosta, mikä sulle muuten tuloutuisi 30 vuoden aikana. Eli siis jos sulle periaatteessa 30 vuoden säästämisen jälkeen niin sulla olisi 300 000, niin sulle jääkin vain 150 000 käteen sen 2% vuotuisten kulujen takia. Eli sitä ei voi liiaksi painottaa, että kulut menee joka vuosi täysin varmasti ja se oikeasti merkittää sun tuotot ihan mistä tahansa sijoittamisesta. Joo, toi on hyvä pointti, että se 2% kuulostaa pieneltä, mutta se on loppumeisen se on tosi iso. Se on iso kuitenkin. Että Ja tavoitetasoksi niin mun mielestä voisi mieltää niin kuin indeksirahastoissa ETF, oli ne sitten ETF ja perinteisiä, niin on 0,3%. Ja sitten joissain tapauksissa niin se voi olla perusteltua, että ne maksaa jotain 0,6, mutta sen jälkeen ne alkaa jo vähän sattumaan. Niin just. Niin 0,6 pitäisi aika silleen kattona. No ihan kattona. Joo, maksimoida vaurastuminen minimi-effortilla. Joo, no se kerrotaan nyt siis sitten vielä, että kaikista tärkein on se, että aloittaa. Joo. Jos ei aloita, niin mikään ei muutu. Joo. Ja sitten kun on saanut sen päätöksen tehtyä, niin se käytännössä ihan vaan jalkautuu sillä, että päivänä niin ihan netin välityksellä menet johonkin palveluntarjoajan kotisivuilla ja ryhdyt asiakkaaksi. Ainakin Nordnetilla se onnistuu täysin siinä ruudulla. Joo.
Ja sitten sieltä sitten kannattaa kaivaa se kuukausisäästösopimus esille ja solmia tehdä sellainen. Ja sitten valita sieltä niin kun, niistä vaihtoehdoista, mitä löytyy, niin kun sijoituskohteita, niin valita sieltä ne kustannustehokkaimmat. Ja sitten nettotuloista, mitä sun palkkatilille tulee silloin kerran kuukaudessa, niin tehdä sellainen automaattisiirto siinä palkkapäivänä, että siitä lähtee se 3-5% niin kuin saman tien pois sun käyttötililtä näihin tällaisiin sijoituksiin. Noinkin pieni summa ihan sen takia, että se ei häiritsisi sun tekemistä, koska se säästäminen on pitkäjänteistä hommaa ja se, että se onnistuisi, niin se vaatii just sen, että se on jatkuvaa ja pitkäjänteistä. Kyllä. Ja jos se summa on liian iso, niin se saattaa niin kuin häiritä sitten arjen kuluissa. Sitä helppoutta siihen. Että... Joo, ja se helppo on tosiaan se, joka kannattaa. Joo. Että se on varmaa. Kyllä. Se ei ole sattumanvarasta. Et aloita, pystytä kuukausisäästösopimus, minimoit kulut ja ohjaa rahat osakkeisiin. Joo. Ja mielellään nyt sitten tällaisten rahastojen kautta, jossa on kasvuosuus, jolloin ne osingot sijoitetaan uudestaan rahastoon sisällä. Kysymykset oli siinä. Minä kiitän. Kiitos. Tuli tosi hyviä juttuja ja varmasti semmoisia, mitä moni just nimenomaan haluskin, että aika simppeliä ja sijoittaminen ei ole niin monimutkaista, mitä sitä kuvittelee. Ja... Tyypillisesti niin tosiaan se yksinkertaisin on tehokas. Joo, se olkoon motto nyt niin kuin tässä Joo. hommassa. Hei, kiitos paljon. Kiitos.